Pekka Tampereen anarkistiliitosta. Ole hyvä, Olli-Pekka. Kiitos, kiitos. Puhun tässä nyt antikapitalistisen blogin edustajana ja paperista sen takia, että tämä puhe on osittain yhdessä tehty. Ja sehän on aina parempi kuin tämä kapitalistinen yhtiöyksilöllisyys. Miksi antikapitalismi? Eikö muka kapitalismi ole 1800-luvulta alkaen tuonut hyvinvointia, eliniän odote kasvanut, terveys ja arjen olot parantuneet? Tämä kaikki lasketaan kapitalismin puolustajien puheessa kapitalismin aikaansaannokseksi. Tosiasiassa mitään noista saavutuksista ei olisi saavutettu ilman 1800-luvulla yleistynyttä uutta energiaorjuutta, fossiilisia polttoaineita. Vain sattumalta öljyn löytyminen länsimaissa osui samaan ajankohtaan kapitalistisen yhteiskunnan alkuvaiheiden kanssa ja antoi kapitalismille sen tarvitseman käyttövoiman. Alussa kapitalismi levitti kivihiilikurjuutta. Se repi maatyöläiset tehtaisiin, hengenvaarallisiin, näännyttäviin ja yksitoikkoisiin töihin. Ihmiset olivat nälissään ja eliniän odote oli lyhyt. Kaupungeissa ilma oli niin hiilipölyn kyllästämää, että keskiluokkaisten miesten keskimääräinen elinikä oli 45 vuotta ja työläisten puolet tästä. Aatelisilla ja muulla eliitillä oli varaa viihtyä maaseudulla. Heidän ikänsä oli moninkertainen. Kuulostaako tutulta? Kyse oli samankaltaisista oloista kuin nykyisissä Kiinan suurkaupungeissa tai Intian slummeissa. 90-luvulta alkaen globalisaatio heitti savupiipputeollisuuden globaalin etelän riesaksi. Samoin kuin se oli ollut 1800-luvulla Lontoossa, Ruurin alueella, tai niin kuin Victor Hugo kuvasi Ranskan 1830-luvun oloja romaanissaan Kurjat. Kapitalismi olisi voinut sammua siihen, ellei Pohjois-Amerikan Ontariossa olisi saatu aikaan länsimaiden ensimmäistä kaupallista öljykenttää 1858 ja otettu käyttöön ensimmäistä merenalaista öljylähdettä 1896 Kalifornian rannikolla. Joten pitkästä iästä ja kohentuneesta oloista kiitos lankeaa fossiilienergialle, ei kapitalismille. Sille samalle fossiilienergialle, joka on johtanut kiihtyvään luonnonvarojen riistoon, elämän monimuotoisuuden romahdukseen ja ilmastokatastrofiin, jotka ovat saattaneet kyseenalaiseksi koko homo sapiens lajin tulevaisuuden. Maapallon rajat on saavutettu. Meillä on monta syytä vastarintaan. Sipilän hallituksen aikana sosiaaliturvan alasajosta, työehtojen huonontamisesta sekä koulutusjärjestelmän näivettämisestä on tullut meille arkea. Emme kuitenkaan pidä leikkauspolitiikkaa poikkeamana niin sanotussa hyvinvointivaltiossa, vaan sen perimmäisen luonteen toteutumisena. Suomessa toteutettava kurjistamispolitiikka on osa kärjistyvää globaalia kapitalismia. Yleistä hyvinvointia romittavilla leikkauksilla, vaatimuksilla ilmais- ja pakkotyöstä sekä muilla kontrollia lisäävillä toimenpiteillä kapitalismi pyrkii imemään elinvoiman meistä kaikista pienen entisestään rikastuvan eliitin eduksi. Kiihtyvä kilpailu niukkenevista resursseista luo ekokatastrofeja ja konflikteja, jotka aiheuttavat muun muassa pakolaisuutta. Kuitenkaan kukaan vallitsevan poliittisen järjestelmän edustajista ei ole valmis kantamaan vastuuta tekemästään politiikasta,
joka konkretisoituu uppoaviin pakolaisveneisiin, karkotettuihin perheisiin tai massiivisiin pakolaisleireihin. Sen sijaan paperittomat ja oleskeluluvasta kamppailevat ajetaan halpa työvoimaksi, joka ei voi taistella oikeuksistaan. Resurssiksi, jota on helppo hyödyntää, mutta samalla esittää julkisuudessa vain menoeränä. Kuristaminen ajaa ihmisiä toisiaan vastaan, luo kuvitteellisia vihollisia ja lietsoo äärioikeiston politiikkaa. Nationalismin nimissä on helppo maalata viholliskuvia systeemiin tyytymättömistä ja ulkopuolelta tulevista. Kuristamisen ja nationalismin tavoitteena on tuhota kaikki yhteisen kamppailun kautta saavutetut edut ja palauttaa valtio takaisin sen alkuperäiseen muotoon. Muotoon, joka on pelkkä kontrollikonoisto ilman pienintäkään myönnytyksiä. Me emme vaadi paluuta kuviteltuihin vanhoihin hyviin aikoihin. Sillä epäoikeudenmukaisuutta ylläpitävän valtion on mentävä tavalla tai toisella. Kestävä hyvinvointi syntyy yhteisöllisestä kansaelosta, jota valtion kontrolli ja kapitalismin vaatimukset kilpailusta eivät ole sabotoimassa. Synkät ajat kutsuvat pukeutumaan mustaan. Ei nationalistisia tai muita autoritaarisia tunnuksia. Kiitos oikein.